Otti, terve. Tämän seuraavan luennon aiheena on tämmöinen kuin sisäelinkello. Eli meillä on tiettyyn 2 tunnin välein aktiivisena tietyt sisäelimet. Ja jos tiettyyn aikaan meillä on häiriöä meidän energiatasapainossa, vaikkapa liikaa sitä stressienergiaa tai liian vähän yleisenergiaa vaikka tietyssä elimessä, niin silloin meillä on jotain häiriöitä siihen aikaan vuorokaudesta. Tämä selittää vaikka nyt, miten kiinalaisen lääketieteen akupunktiolla ja tekniikolla on itsekin saanut apua vaikka tuohon uniongelmiin, unettomuuteen. Ja miksi tiettyyn aikaan on sitten minkälainen energia kullakin. Lähdetään liikkeelle siitä, vaikkapa lähdetään yöaikaa ensin. Eli monella on nukahtamisvaikeuksia, että vähän niin kuin yli kierroksina siinä nukkumaan mentäessä, vaikkapa siinä 11 jälkeen, kun luonnostaan tavallaan olisi vaikka jo nukkumaan menoaika, niin monella rupeekin siinä sitten ajatukset pyöriin aktiivisesti päässä ja on ehkä vaikea nukahtaa. Ja tämä on tätä vajavuuskuuma tilaa, eli tavallaan mieli on levoton kuumissaan ja sappirakko on kello 11-1 välillä. Ja monella onkin, että ei ole saanut vielä nukahdettua tähän aikaan. Ja sitten se sama vielä jatkuu, eli kun se maksa, tai sappirakko ja maksa on 1-3 välillä aktiivisena. Ja jos meillä on stressiä, asioita mielen päällä, sisäistä kuumuutta, kuumottavia tunteita, huolehtimisen, murehtimisen aiheita, niin ne ilmenee nyt tässä, että ei saada vielä oikein nukahdettua tai rauhoituttua. Sitten joillakin voi olla häiriöä nukkumisessa, varsinkin iän muotakin tulee vielä lisää näitä häiriötiloja, niin 3-5 välillä. Ja se on sitten keuhkojen aikaa. Ja esimerkiksi tämä surun tunne on se, joka häiritsee sitten keuhkoja. Se voi olla tämmöinen psyykkinen tekijä siellä taustalla. Tai sitten ihan fyysisesti keuhkoissa on jotain häiriöitä, häiriötilaa. Sitten 5-7 välillä on paksusuolen aika. Ja jos vielä haluaisi nukkua esimerkiksi eikä pysty nukkumaan, niin silloin on häiriö paksun suolen tilassa. Ja esimerkiksi paksusuoli on niin sanotusti vanhoja asioita, jotka voi psyykkisesti vaikuttaa. Ja niistä olisi hyvä päästä niistä vanhojen asioita, vanhat asiat pois sieltä alitajunnasta, kehosta ja mielestä. Mutta luonnostaanhan 5-7, kun me herätään vaikka näin aamusella, niin eikö se ole se paksusuoli juuri aktiivisimmillaan, silloin puhdistaa kuona-aineet kehosta. Sillain se kuuluu toimia. Meidän olisi tarkoitus elää vähän tämän sisäelin kellon mukaisestikin. Silloin me ollaan osa luontoa ja tätä luonnollista kulkua ja eletään harmoniassa. Seuraavaksi sitten on 7-9 on mahalaukku. Jolla on jotain mahalaukkuhäiriöitä, niin ne voi just tähän aikaan sitten aamusta häiriintyä. Ja sehän on aika, kun täytyisi tankata aamupalaa vaikka, niin silloin mahalaukku on aktiivisena, pystyy toimimaan hyvin, mikäli on tasapainossa. Seuraavaksi sitten perna 9-11, ja se pernahan oli se meidän moottori, joka pitäisi jaksaa tehdä meille ruoasta verta ja energiaa, hoitaa transportaatio, eli muuntaminen ja kuljettaminen siellä kehossa. Ja jos perna on heikko ja väsyttää, niin se voi olla tuohon aikaan aamupäivän väsymystä. Sitten seuraavaksi mennään 11-1 on sydämen aika. Sitten 1-3 on ohutsuolen aika. Siellähän taitaa olla taas lounasaika, kun ohutsuoli on aktiivisena. Eli semmoinen luontainen lounasaika, milloin meidän elimistö on valmis tähän ruoansulatustoimintaan. Ja sitten 3-5 on virtsarakon aika.
Jos on jotain häiriöitä siihen aikaan, niin se voi ilmetä siihen aikaan. Ja sitten munuaiset 5-7. Jos meillä on vaikka esimerkiksi kilpirauhasen vajaatilaa tai on tätä väsymystä, upumusta kertynyt, niin meidän monesti tai pelkotiloja sinne kehoon jäänyt, traumoja, turvattomuuksia tai tällaista, niin siihen aikaan voidaan olla vähän väsähtäneitä, eli tulee tämmöinen väsähtäminen siinä vaiheessa. Sitten vielä 7 ja 9 välillä puhutaan tämmöinen sydämen auttaja, perikardium on siihen aikaan ja se on tavallaan mielen levottomuutta voi liittyä siihen. Ja sitten 9-11 on kolmoslämpö, se on tavallaan meidän tämmöinen lämmönsäätelysysteemi, niin semmoiset häiriöt voi ilmetä tuohon aikaan. Mutta toivottavasti tästä oli ehkä mahdollisesti apua sinunkin terveyden tutkailuun, jotakin oivalluksia oman tai läheisten tilaan. Kiitoksia.